Ensimmäinen kuukausi yrittäjyyttä takana. Tällä videolla katsotaan vähän, että mitä jäi käteen. No, henkilökohtaiselle tilille ei ole vielä ihan kauheasti katetta tästä hommasta kertynyt sen takia, että firman laskutus oli ensimmäisenä kuukautena 0 euroa ja näin ollen palkkaa on myöskin maksettu 0 euroa. Mutta myynti on kuitenkin sitten taas tehty ensimmäiseen kuuhun 11 750 euroa, niin mun mielestä se on ensimmäisen kuukauden saldoksi ihan kohtuullisen hyvin jo. Että onko se kestävällä pohjalla? No ei nyt varsinaisesti sen takia, että niin kuin aiemmin on sanottu, niin nämä on 2 yksittäistä projektia, mikä tarkoittaa, että tässä ei ole minkäännäköistä jatkuvaa kauppaa oikeastaan tällä hetkellä. Se tarkoittaa, että pitää vielä laittaa ne myyntihousut jalkaan, jotta me saadaan jonkunnäköinen jatkumo tähän liiketoimintaan ylipäätään. Ja sehän tässä on tietty ihan selkeä, että mä en ole varsinaisesti vielä aloittanut tosiaan sitä myyntiä ollenkaan, eli pöhisis, että ensin pitää mennä tietysti myyntiin edellä ennen kuin voi tehdä yhtään mitään liiketoimintaa, mutta mulla oli aika selkeä, että mä otan tämmöisen slow startin tähän myös. Mä luotin siihen, mitä ehkä tulee sieltä omasta networkista alkuun, onneksi tuli, mutta seuraavaksi aletaan myymään tosissaan. No millaiset myyntitavoitteet tai liikevaihtotavoitteet mulla ylipäätään on ensimmäiseen vuoteen? No mä olisin ajatellut, että jos mä saisin 50 tonnia kasaan ensimmäisenä vuonna, niin mä olisin itse asiassa tosi tyytyväinen. Niin siihen peilaten se 11 750, mikä nyt on kasassa, niin ei se loppupeleissä ole hullumpia aloitus ollenkaan. Mitä sitten taas tulee palkanmaksuun, niin mä oon ajatellut, että jos mä pystyisin itselleni alkaa maksaa palkkaa siinä ehkä 6 kuukauden kohdalla, niin se olisi ihan ehkä jees. Firman kuluthan on hirveän pienet tällä hetkellä, että mulla menee joku vähän reilu 200 euroa oikeastaan ohjelmistoihin, kirjanpitoon, yritystiliin, mitä nyt tällaista on oikeastaan. Mä en vielä tässä kohtaa maksa yöliä ollenkaan, koska mun ei tarvitse, mutta totta kai tulee tuossa jossain kohtaa sitten nuorta yrittäjää piinaamaan, niin sinne tarvitsee sitten lapioida jonkun verran satasia ekstraa. Ja seuraava isompi steppi sitten oikeastaan onkin alkaa toteuttaa sitä myyntistrategiaa, eli laittaa ne myyntihousut jalkaan ja katsoa, miten se lähtee sitten etenemään. Loppupeleissä voin sanoa, että tämä yrittäjyys on ollut ehkä paras asia, mitä olen tehnyt elämässä, niin ei huono veto lainkaan. Ja totta kai niin varmaan vuoden päästä vasta näkee sen oikeasti, että mitä mieltä tästä hommasta on. Että sitten kun on tarvinnut hakata oikeasti päätä seinään, se myynti ei vedä lainkaan, kaikki menee päin prinkkalaa, eikä pysty maksamaan itselleen palkkaa. Niin katsotaan, mitä mieltä Ville on siinä kohtaa, mutta ainakin tällä hetkellä pakko sanoa, että ihan erittäin hyvä fiilis tästä touhusta. Ja siinä on oikeastaan sitten jakso 3 aika lailla paketissa ja katsotaan ensi kerralla pikkasen, että miten niitä myyntihousuja sitten on laitettu jalkaan, miltä suurin piirtein se mun myyntistrategiani näyttää, millaisia asiakkaita mä ylipäätään mahdollisesti haluaisin mun portfolioon ja miten homma lähtee siitä sitten eteenpäin.